Painaisitko nappia, jos olisit aina täysin terve, mutta satunnaisesti kerran vuodessa ripuloisit 24 tuntia putkeen? Oho, 24 tuntia putkeen. Se on aika fyysisesti. Päiväkysymys kuuluu vielä. Painaisitko nappia, jos saisit 1000 euroa, mutta ei tarvitsisi enää ikinä tehdä nollakontsaa? Tai tonnista voisin lopettaa tämä. Niin. Totta kai. Niin mä veikkasinkin. No ei, oikeesti. Hää? Halvalla lähtee. Mutta yhtä halvalla lähtee myös toi tilaa-nappulan painaminen. Se on ilmasta. Se on täysin ilmasta, joten klikkaa sieltä niin, että missaa uusia nollakontsjaksoja, mitä tulee mun ja Villen kanaville. Nyt otetaan selvää siitä, että painettaisiko nappia, jos. Samalla myös katsotaan, mitä meidän katsojat on tehnyt näissä vaikeissa kysymyksissä. Painaisitko nappia, jos sinun ei tarvitsisi enää koskaan syödä, juoda ja nukkua, mutta et voisi enää koskaan syödä, juoda ja nukkua? Tavallaan toi nukkuminen on... Se on turha. Se vie aikaa. Se on semmonen aikasyöppö. Siis se on vaan semmonen pakollinen paha melkein liian usein itselle. On aika mukavaa. Hyvät yöunet on hyvät ja sit on ihana freshi olo, kun niiltä herää, mutta useimmissa tapauksissa ärsyttää mennä nukkumaan, kun olisi parempaakin tekemistä. No ja kyllä mä luulen, että noi tommoset nautinnot on kuitenkin niin iso juttu itselle. Voi herkutella. Niin siis, kyllähän ne tuo todella paljon iloa, ne kyllä hyvät ruuat. Mä en painais. En mäkään. Kyllä noi... Olit painamassa. En ollut. Mä vaan jännitin. Sä vaan kysyit sen takia eka mulle, että tiedät, mitä mäkin vastaan. Tähänkin tarvitaan kohta tussitaulut, että te ette kopio toista ne vastauksia. Juomiset ja syömiset tuo liikaa iloa. Lähtisikö nää elämältä pohja? Ne on kuitenkin aika iso osa. Mutta nyt on mielenkiintoista kyllä tietää. Musta tuntuu, että mä katsojat on samaa mieltä. Ihan varmasti. Kyllä. Kato. 83% sanoi, että ei. Painaisi. Ei paina. Joo, kyllä se tommoset herkuttelu on vaan 5/5. Mutta jos olisi mahdollisuus, niin voisin elää vaikka viikon noin. Seuraava on semmoinen, mitä ei kysytty katsojilta. Painaisitko nappia, jos saisitte kerran vuodessa 100 000 euroa per henkilö, mutta satunnaisesti kerran vuodessa eläisitte viikon toistenne kehoissa kenenkään muun tietämättä asiasta? Mitä hittoa? Tämä on tosi random kysymys. Tämä on todella random kysymys. No viikko toisen kehossa ei ole paha. Jos on paitsi jos toisella joku kauhean sinään kohtaan menossa just kauhean. Ai. No ei, viikko ei ole pitkä aika. Ja jos siitä tulee semmoinen, jotenkin sanotaan näin, että mä herään vinkareena. Hei, tämä olisi tosi kiusallista. Niin on oma elämä ja siinä vaiheessa, kun mä heräisin Sonjan vierestä, niin mä miettisin varmaan, what the sigma? Ja sit mä varmaan olisin vaan, mä vetäisin itseasiassa vinkareet ja olisin silleen, että mä lähden nyt kuvausreissulle. Niin sit Sonja olisi varmaan vaan silleen, okei. Okay. Ja mä olisin viikon jossain. Ai, no joo, tavallaan sen pystyisi dodgeen. Aika helposti pystyisi dodgeen. Mut sit taas siinä on myös se, Ville, että sit jos sä heräät ja sit sä oot just onkin Eetu luvannut, että nyt tulee 24 tunnin striimi, sun on pakko valvoa seuraavat 24 tuntia ja pelata jotain Minecraftia ja muuta goofy ass. Pystyisitte siihen? No kyllä mä siihen pystyisin. Tulee mieleen se elokuva, missä Lindsay Lohan ja se vaihtaa Jamie Lee Curtiskö se on. Mikä se oli, joku Perjantai on pahin. Perjantai on pahin. Nythän ne tekee uutta elokuvaa siitä. Joo, ja tommonen on joku toinenkin leffa, missä on se vaihtuu. Tuolla leikitellään aika usein leffoissa. Siinä olisi varmaan se perus, että tunnustellaan, tsekataan mitat. Mutta kysymys kuuluu, painaisitteko nappia, jos nyt... Olisi se kyllä ahdistava oikeasti, koska ei tiedä milloin se tapahtuisi. Onko tämä niinku loppuelämän juttu muuten? On. Joo, okei. Okay, no en painaisi. 100 tonnia on kyllä paljon rahaa silleen, että se saisi semmoisen taloudellisen turvan siitä, mutta olisi tämä nyt... Melkoinen trade-offi, onko sen arvoinen? Tämä vähän outo. Jotenkin mua tulee todella kiusallinen olo, jos mä nyt ajattelen tätä niin pitkälle. Mä en paina. Kuvitelkaa tämä tilanne joku sun ja sun parhaan kaverin kanssa. Joo, ei hemmetti. Pystyisittekö samaan? Painaisitko nappia, jos saisit kerran viikossa lukitun mysteerilaatikon, mutta se ilmestyisi viereesi satunnaiseen aikaan ja sinulla olisi minuutti aikaa avata se? Mitä jos siellä on ydinpommi? Ahaa. Hauska yllätys. Mysteerilaatikko on, no se on mysteerilaatikko, se voi tarkoittaa mitä vaan. Hei, hyvässä kuin vaan. Painaappa nyt sitä nappulaa, sä oot niin paljon niitä mysteerilaatikkoja. Niin on kyllä avannut. Paina nyt saman tien. Mut jos mua on ärsyttänyt sieltä jotkut ihan goofy ass sukat, mitkä tulee, mitä mä en tule käyttämään, niin kuinka paljon mua ärsyttää, jos mysteerilaatikosta pamahtaakin jokin rutto tai joku ällättävä eläin? Ei sieltä semmosia tule. Kun se on mysteerilaatikko, se voi olla vielä mitä vaan. Vähän jännitystä enemmän. Mieti kaikista kamalin asia, mitä sä tiedät, kuten vaikka lentokoneesta hyppy. Sitten hypätä. Mä en
yhtään miettinyt sitä, että siellä olisi jotain pahaa. Niin kun, mä ajattelin, että siellä jotain vähän ikävää voi olla. Mietin, että saat, no vaikka se hämppy tai saat jossain lentokoneessa, sit se spamnaa siihen viereen ja sit siellä onkin jotain todella kyseenalaista, mitä voi olla vaikea selittää. Ja sit se aiheuttaa sulle ongelmia. Sähän voisit joutua vaikka vankilaan tai jotain muuta. Tiedätkö, mieti sille järjellä, mitä kaikkea se tuo. Tässä nyt huomataan taas, kumpi on optimisti ja kumpi on pessimisti. Eetu, heti kun tää kysymys tuli, Eetu alkoi luettelemaan kaikki mahdolliset pahat skenaariot. Mä olin heti optimistisena, että siellä on jotain kivaa, joka ilahduttaa minua. Siis mä vaan itse mietin sitä, että kuinka epäkäytännöllistä se olisi sitten, kun sulla on minuutti aikaa avata se. Jos vuoden ajan sä niin kuin missaat aina sen minuutin, niin sulla on 52 semmoista laatikkoa vaan, jossa lojuu ympäri sun kämppää. Sorttiin vaan. Niin se ydinkärki, se heitetä tuonne kierrätyskeskukseen. Katsojat sanovat, että kyllä. Mm-hmm. Ne ei mieti niitä pahoja asioita, mitä sieltä voi vapauttaa. Positiivisia ajatuksia mä oon mielitty. Painaisitko nappia, jos saisit täydellisesti toimivat aistit loppuelämäksesi, mutta kerran viikossa kaikki aistisi lakkaisivat yhtäaikaisesti toimimasta 15 minuutin ajaksi minuutin varoajalla? Toimikohan aistit nyt hyvin muuten? Tavallaan onko sulla ongelmia sulla aisteissa? Mielenkiintoista kyllä tietää. Tai siis joo, toimii ihan hyvin. Varmaan voisi olla paikallaan käydä jossain tarkastuksessa, siis vaikka näön puolesta tai... Se pitäisi ensin käydä. Mun pitäisi saada se triala. Mä saan kokeilla minuutin elää täydellisillä aisteilla, että mä näen, onko se niin, mörtti. Niin, se on nyt vaikea kuvitella sitä, että miltä tuntuu niin. Täydellinen kuulo ja haju ja maku. Ja... Mutta tämä on loppuelämäksi. Niin. Tavallaan se kyllä, kun ne aistit kuitenkin iän myötä aika paljon heikkenee sitten sieltä, niin se voisi parantaa sitä elämänlaatua siellä elämän loppupäässä kyllä aika paljon. Totta, toihan on todellinen sijoitus. Kerran viikossa 15 minsaa se voi olla sellainen hyvä meditaatiohetki. Sulla on kuitenkin minuutin varoaika. Toki se voi, sit kun se tulee semmoiseen ikävään... Saat autossa, se tuli heti ekana mieleen, että se on siellä... Motarilla. Niin, motarilla sitten joudut vetämään jonkun sinne tien sivuun. Sitten vartti ja sitten joku tulee kysyä, onko kaikki hyvin, sä et vaan kuule, etkä näe. Oi vitsi. Siitä tulee tavallaan tuosta voisi tulla aikamoisia juttuja. Tai kyllä. Jos sä oot jossain julkisessa ajoneuvossa tai niinku bussista tai junassakin ja kaikkea tämmöistä. Pitäis niin... nyt jäädä pois seuraavaan pysäkillä. Niin, kerran viikossa. Toisaalta mä vietän niin paljon aikaa himassa, että tavallaan mä pystyisin ehkä kuvitella, mutta varmasti voisi tulla. Kohtalo tulisi peliin ja just kun sä oot jossain ja kuitenkin loppuelämän ajan. Kyllä mä painaisin. Toi oli hyvä vinkki tai ajatus, että se on sitten loppuelämän, koska siellä loppua kohden, niin ne aika heikkenee. Katsojat ovat sitä mieltä, että aika 50-50. On todella 50-50. On se tietty jo vähän sitten hankalaa. Aika monet työt saattaisi myöskin rajoittua. Painaisitko nappia, jos kukaan ei näkisi enää koskaan nälkää, mutta sinä olisit nälissäsi, vaikka söisit kuinka paljon ruokaa tahansa? Tavallaanhan se on hauska vaan syödä. Mut jos siinä tulee kuitenkin ne terveys... Tulee. Negatiiviset terveysvaikutukset, että vaikka sä syöt... Nälän tunne on inhottava. Niin on. Pelastatko kaikki ihmiset? Niin. Maailmassa on aika monta, jotka näkee nälkää. Niin, siis todella paljon. Toi on semmonen juttu, vaikka niin itsekkäänä haluaisi olla painamatta, niin ois se sitten ehkä kuitenkin painaisi enemmän vaakakupissa se, että sä oot oikeesti pelastanut aika monta ihmistä. Mut onko se sitten tälle maapallolle niin julmaa kuin se onkin, niin onko se tälle maapallolle palvelus vai ei? Mut sit kuinka sä pystyisit vastustaa sitä nälän tunnetta? Sä vaan siedät sitä 24/7, koska sä tiedät, että sä joutuisit aina laskemaan ne kalorit, ettei se mene silleen, että hei, mä söin nyt liikaa. Mun olisi pakko seurata sitä, ois se melkoista, mut kyllä mä... Ois aika kärsimystä. Mä painaisin. Oot hyvä tyyppi. Mä en paina. Joo, mä ymmärrän, että sä et paina. Mites katsojat? Oho, onneksi mä en ollut yksin tämmöinen. Tuo olisi ollut tosi kiusallista. Tuo olisi ollut 95% on painanut ja pelastanut kaikki maailmasta. Se on ihan hyvä oikeasti. Tuossa tulisi varmasti myös se, että maapallo on ylikansoittunut. Miten se sitten vaikuttaisi? Vaikea sanoa. Painaisitko nappia, jos saisit lahjakortin, jolla voit maksaa loputtomasti kaikkialla, mutta sinun olisi pakko hakea se kävellen tietämättä etukäteen, mihin se ilmestyy? Siis sulle tulee, onko se niinku kerran se tulee vai tuleeko se kerran kävellen? Ai saakeli, okay. Kun se tulisi tonne jonnekin ihan merseen. Siis mitä jos se tulee vaikka Australiaan? No sitten, jos se on semmoisessa paikassa, mihin sä et pääse kävellen, niin sit sä et vaan hae sitä. Jos sä painat nappia, niin sit sun on pakko hakea. Ja jos nyt annetaan semmoinen helpotus tähän, että
se ilmestyy semmoiseen paikkaan, mihin sä pääset maata pitkin. Niin. Mutta kyllä sä kuitenkin tonne Aasiaan aika pitkälle niin pääset pääsee, maata pitkin. Voisin. Kyllä mäkin ottaisin. Hitto mikä seikkailu sit. Tulis se kestää ihan sika kauan. Siis tää olis semmonen oman elämän Forrest Gump moment. Sehän vaan lähti juokseen yksi päivä. Mm. Ja just ollut uutisotsikoissa taas tänäkin kesänä jostain suomalaisesta naisesta, joka on vaan kävellyt tylimama ympäri tai yrittää tai lähti. Tavallaan se vie aikaa, varmaan aika raskasta, vaatii suunnittelua, mutta se payout on aika hyvä. Sä voit maksaa loputtomasti, siis sä voit tehdä mitä vaan. Infinite money glitch. Sitten olisi kyllä Vinkar moment, että takas tulla matkalle Ville olisi jo hävittänyt sen. Niin olisi. Niin, totta, se häviää. Mutta sillähän voisi katsoa sitten heti ostaa vaikka bisnesluokassa lennon kotiin. Boom. Kyse nyt, totta kyllähän kai. Kyllähän tämä on. Onhan nyt kaikki katsojatkin painanut. On. Suurin osa on. Silti on osa, jotka ei. Painaisitko nappia, jos olisit aina täysin terve, mutta satunnaisesti kerran vuodessa ripuloisit 24 tuntia putkeen? Oho, 24 tuntia putkeen. Se on aika fyysinen. Siis ripulissa ja oksennustaudissa oleminen on aivan uskomaton koettelemus, koska sä annat kaikkesi. Mutta sit aina täysin terve. Toihan on tosi iso juttu. Toi se on tosi iso perkki. Se, että nyt vähän ribbeen 24 tuntia putkeen kärsimystä, se on semmoinen cleansing. Juu, se on detox. Se on tämmönen detox. Se on pieni hinta mun mielestäni siitä. On todellakin. Kerran vuodessa. Kerran kuussa olisi eri asia varmasti. Kerran kuussa olisi joo, mutta kerran vuodessa 24H ribbe. Muista, että toi koskee siis kaikkea niin kuin syöpiä ja kaikkea tommoista. Joo, ehdottomasti. Käytännössä voisi tehdä mitä vaan epäterveellistä ja sitten pysyisi terveenä kuitenkin. Mm-hmm. Maksa-arvot ja kolesteroli ja kaikki olisi fine. Todellakin. Juu, ei sen. Ribbe on kyllä epämukava, mutta kyllä se nyt ottaa kerran vuoteen. Tuntuu, että aika monesti on muutenkin sitä ribbeä silleen, niin ei se kyse. Jai, tähän tätä harjoiteltu. Tätä koetusta varten. Too much information. No niin, mitäs meidän katsojat, kai ne nyt on? Tää? Oho! Okei. Okay. Oho. Okei. Okay. On yllättävä. Nyt on yllättävä. Mä ajattelin, että kyllä nyt vähän enemmän olisi ihmiset painanut. Ehkä se on jollekin sit liian iso riski, että se on satunnaisesti kerran vuodessa. Se on joku tärkeä. Niin, mitä jos se alkaa silloin, kun sä oot lenskarissa tai hääpäivänä tai töissä tai... Ai jeevetti, se oishan toi kyllä. Mut toki sit kun se on tapahtunut, niin sä tiedät, että sä niinku loppuvuoden sulla on niinku safe. Kaikki on hyvin. Uskoin, että enemmän olisi painanut. Painaisitko nappia, jos pystyisit teleporttaamaan rajattomasti, mutta jokaisella kerralla yksi satunnainen esineesi katoaisi lopullisesti? Aika hyvä perkki kyllä. Nopee, ennen kuin mä painan tätä, niin mä tilaan itselleni 200 000 esinettä. Ja tää on asia, mitä mä en tarvii. Niin, ja siis silleen ostaa kaikkia vaan kaksi. Voi teleporttaa eka sinne pankkiholviin, ottaa sieltä kaikki rahnat. Joo, todellakin. Juu. Mä näkisin niin paljon maailmaa. Häh? Hei, mitä ihmettä? Mikä teitä nyt vaivaa? Siis kukaan ei ole niin semmonen yhtä kriminaali kuin me. Mehän ajateltiin tää heti tälleen. Niin ajateltiin. Että me tehdään joku rikos välittömästi. Mutta näillä ihmisillä on selvästi niin paljon jotain tunnearvoissa asioissa, ja sitten kun ei tiedä tosiaan, mikä se on, mikä lähtee. Mä tekisin yhden teleportin ja toivon, että se vie joku turhan asian, mutta vaikka lusikan himasta. Ja sitten mä sillä rahalla ostaisin oikeasti miljoona turhaa asiaa, ja toivoisin, että se teleporttaus aina veisi jotain niitä turhia asioita, mitä mä en oikeasti skaipaa. Niin todellakin paino. Painoinko me? Painoin. Joo. No joo. Outo, että meidän katsojat oli eri mieltä. No joo, siis nyt on ollut kyllä mielenkiintoista nähdä, että mitä katsojat on vastannut, koska täällä on ollut paljon yllättäviä asioita. Painaisitko nappia, jos voisit hallita täydellisesti uniasi, mutta kerran viikossa näkisit hallitsematonta painajaista? Eiki. En varmasti paina. Ai et. Miksi mä haluaisin hallita niitä unia? Niin, toisaalta se olisi vaan semmoista fantasiaelämää. Niin. Jee, jee. Mutta sitten sä heräät ja petyt ihan. Ja trade-offina vielä näet jotain ihan sitten tosi paskoja unia. Sitten ihan kauheeta. 8 tuntia yössä sitten jo kerran viikossa. Joo, ei. En mä paina. Joo, ei. Katsojat eivät myöskään paina. Joo, ei. Ehkä nuo, jotka on painanut, joo, niin ne on näkee ehkä usein unia. Ja ehkä se unimaailma ne on monille... Ne unelmoi. Ja se on paikka, mihin ne voi karata ja siellä ehkä sitten pääsee toteuttamaan niitä unelmia. Toihan on myös asia, jota pystyy opettelemaan. Lusiunet. Ui. Olen joskus lukenut asiasta. Joo, ei kiitos. Painaisitko nappia, jos pysyisit loppuelämäsi täysin terveenä, mutta et saisi enää koskaan syödä lämmintä ruokaa? On paljon hyviä kylmiä ruokia. Salaatit ja monet keitot ja...
leipä ja niin siis vaikka mikropizza. Kebappikin on hyvän kylmänä. Ja pizza on hyvän ja kylmänä. Ja kaikkeen tottuu kylmänä. Se terveys on jotain sellaista, mitä kylmä kaikki... Kylmä kahvi kaunistaa. Sekin. Mulla on tosi kauniita. Kyllä se terveys se on, jotain... se on niin iso perkki oikeesti. Siis sitä tavoitellaan jatkuvasti. On se juu tyyppi, joka ottaa tai verensiirtolta tai nuoret terveet kunnilta ja maksaa sit miljoonia. On kaikkea. Siis toi on semmoinen asia, mitä sä et vaan voi ostaa. Se on niin hyvä perkki. Mä syön mieluummin kylmää ruokaa. Kyllä se vähän jäisi sieppaan kyllä. Varmasti. Mutta toisaalta monet mun siis semmoisista ihan lemppariruuistakin on ihan kylmiä ruokia. Juu, helppo. Mutta mitä nyt veikkaat prosentin? Kyllähän nyt katsojat on painanut kyllä. Kuinka monta prosenttia on painanut? 68. 75. Oho. 42 tääkin mä oon painanut. Näin. Hää? Oho. Ehkä ne haluaa nauttia elämää, on kuitenkin loppujen lopuksi aika lyhyt. Mutta niin toisaalta nyt viedään... pitää miettiä, että me ollaan oikeasti täällä niinku jo yli 30. Niin me aletaan miettiä näitä terveysasioita. Jos totta. Nyt, ei ne nuoret ei mieti ne. Niin, 20-vuotiaana sä elät ihan reckless life. Joo, joo. Elämä on ehkä monista liian lyhyt tohon, että pitäisi kärsiä. Ja no ne haluaa nauttia siitä täysille ja se lämmin ruoka on kyllä. Hyvä se ruoka on. Se on lämmintä myös se hyvä ruoka aika usein. Painaisitko nappia, jos 10 valitsemaasi ihmistä eläisi pitkän ja terveen elämän, mutta kuolisit itse heti painettuasi nappia? Ai ai, on taas nyt on good guy moment. Ai ai. Tää hittaisi varmaan eri tavalla, jos mä tietäisin, että mulla olisi jotain lähipiirissä vaikka, tai mä tuntisin jonkun, jonka päivät on kirjaimellisesti luetut. Jos hyviä ystäviä olisi. Niin. Mutta ei, mekin ollaan vaan ihan kollegoita. Juu, se ei nyt niin hyviä ystäviä ole. Niin. Kiva juttu, hei. 10 ihmistä aika vaikea valita. Sitten pitäisi jo melkein mennä jonnekin tonne, missä on tyyppejä saattohoidossa. Anteeksi, mä en paina. Aika tämmönen diippi kysymys kyllä. Okei, jos olisi... Mutta mitä jos tätä... Vois säästellä sinne omalle kuolemalle. Niin. Hei, joo, laitetaan tuohon. Pikku pausi tuohon. Pausi tuohon, no niin katsotaan sitten, kun mä oon kuolemassa. Mä oon tyly ja mä en painaisi. Ei. Eikä katsojatkaan painaisi. Ei niin. Ei niin. Ei niin. Sanotaan on näin, että jos mä tietäisin nyt, mulla olisi joku juttu, että mä tiedän, että mulla on elinaikaa X aika. Mm. Niin sit mä ehkä ajattelin ja lähestyisin tätä kysymystä eri tavalla. Painaisitko nappia, jos saisit syödä 3 valitsemassasi ravintolassa ilmaiseksi, mutta et saisi ikinä syödä enää missään muualla? Oho. Mitkä ne ensinnäkin olisi ne 3 ravintolaa, missä sä oot valmis syömään loppuelämässä? Onko jossain hei, joo, mietitäänpäs tää nyt oikeesti. Onko sellaisia paikkoja, Ville? Niin. Ja sanotaan, että koskee myös niinku ravintolaketjuja. Niin, että tavallaan, että mäkkärissä voisi syödä ilmaiseksi. Mm. Se, joo, totta, sen pitäisi olla sit melkein joku tommonen, mitä on sit monipuolisesti ympäriinsä. Mut sitten eihän niinku kaikki semmoset omat lempariravintolat, vaikka nyt ois sit ulkomailla. Ethän sä voisi niin mennä ulkomailla. Niin, ulkomailla. Sä et vois syödä sit välttämättä. Et yks sulla... niistä pitäisi olla joku semmonen, missä, mikä on ihan joka paikassa. Siin se mäkkäri. Ei siin se mäkkäri. Sitten siellä voisi olla yksi semmonen joku ihan saakelin hyvä, joku semmonen herkkujen herkku ja sitten ehkä joku semmonen tosi monipuolinen. 3 on kyllä niin vähän. Niin on. 3 ravintolaa tuntuu, että se on niinku nytkin vaikea päättää, että mihin menee syömään. Niin se on kuitenkin lopullinen päätös. Juu. Mä sanon, että mä en painaisi. En mäkään. Aika tasainen kuitenkin. No on aika 50-50. Mutta ehkä siellä kyllä on tyyppejä, jotka on silleen, you know what, mä käyn viikoittain tuolla ja tuolla. Miksei? Monesta ravintolasta saa kyllä tosi monipuolisesti ruokaa, niin sit sä voisit silleen vaihdella sitä, mitä sä sieltä syöt. Mut mitä jos se ravintola menee 6 vuoden päästä? No mutta ehkä tässä nyt ei ole semmoista vaihtoehtoa olemassa. Okei, joo. Että se pysyisi sitten ikuisesti se ravintolassa. Mm. Se sitoisi sut liikaa siihen lähelle sitä paikkaa. Sitten sä et voisi muuttaa, jos olisi vaikka joku ei-ketjuravintola. Niinpä. Sun pitäisi olla aina lähellä sitä, että sä voit mennä syömään. Painaisitko nappia, jos saisit aina matkustaa julkisilla ilmaiseksi, mutta et enää koskaan voisi mennä ulkomaille? Aivan yksityisautoilijana tämä ei oikein kosketa minua, mutta ymmärrän, jos monilla on tämä kysymys sellainen, että ei ole kiinnostusta eikä mahdollisuutta ehkä hankkia omaa ajoneuvoa, jolloin on täysin julkisen liikenteen varassa. Julkisillahan on ihan perseestä matkustaa, jos nyt siitä lähdetään. Tai siis silleen, okei, bussissa mä en ihan hirveästi itse välitä. Mm-hmm. Kyllä mä niin kuin junalla on tosi jees, menee ehkä raitiovaunussa. Jos miettii, että on niin kuin maanlaajuisesti junat, lentokoneet kuitenkin Suomessa. Kuuluuko lentokoneet siihen? No eikö lentokoneet ole julkisia kulkuvälineitä? Että Suomen sisällä voisi, mutta kun sitten ei pääsisi täältä mihinkään. Juu. Tää on, mä ymmärrän, tai voisin odottaa, että moni on painanut joo, koska ne ei välttämättä ajattele sitä ulkomaille lähtemistä kiinnostavana tai niin, ei edes todennäköisenä. Joo, ei kaikkia kiinnosta. Niin, sit mä ymmärrän, mutta mä itse en paina. Sitten tavallaan säästyisi sitä rahaa, joo, niin kuin
sit, mihin sä käytät sen rahan? No, olisi kiva lähteä ulkomaille. En pääse. Onko taksi julkinen? Ei kai sitä lasketa. Tässäkin on kyllä vähän se, että jos joku asuu tuolla vaikkapa Pieksämäellä, niin eihän siellä nyt. Siellä hirveästi ehkä paikallisbussiliikennettä, toki on junia, millä pääsee, mutta sit tämmöisiä niinku paikkoja on Suomi täynnä. Niin on. Vaikea sanoa, mitä ihmiset on painanut. Musta tuntuu, että enemmistö ei ole painanut. Joo, ei ole. Tässä on nyt ihan ylivoimaisesti isoin prosentti tossa. Ja ihan ymmärrettävää. Tosi monilla on sit se auto tai mopo tai... Jos ei halua lähteä ulkomaille, niin. Sittenhän tää on vörtti. Koska eihän tää estä autoilla. Niin totta. Mut jotkut ei halua mennä ulkomaille. Se on ihan ymmärrettävää. Niin ei oo pakko lähteä. Painaisitko nappia, jos saisit kenet tahansa vieraksi nollakontsaan, mutta menettäisit kykysi olla kohtelias juuri, kun vieras saapuu toimistolle? Kenet sä? Kuka olis semmonen niinku ultimate vierasetu sinun kirjoissasi? Vaikea sanoa. Kuka se olisi? Sen pitäisi olla joku semmoinen, joka on mahdoton saada tänne, tiedätkö? Niin, mutta siis silleen, ketä sä nyt tällä hetkellä fanitat niin paljon? Mä oikein silleen fanita ketään. On monia tyyppejä, jotka olisi tosi kiva ehkä tavata. Ja se lista olisi varmasti pitkä, jos sitä lähtisi. Mutta mulla ei oikeasti ole tällä hetkellä mitään ajatusta siitä, että kuka olisi semmoinen must have tänne tai miten hiton siistiä se olisi. Niin. Iso ehkä semmoinen niin kuin motivaattori saada joku tähän nollakontsaan olisi se, että saataisiin ehkä eeppinen video. Eli me saataisiin tänne joku ihan mahoton tyyppi, mitä nyt oletusarvoisesti kukaan ei oleta näkevänsä nollakontsassa. Niin, tällä mä tarkoitan jotain. Messi, Bill Gates, saakeli vaikka iShow Speed, Elon Musk tai jotain tämmöisiä tyyppejä, jotka jotain on ihan tosi, out of reach. Niin, siis jotain tosi kuuluisia. Obama. Joe Biden. Reagoidaankin Joe Biden meemeihin. En mä painais nappia, koska sit... Olis noin kieltämättä, että se olis Joe Biden vieraan, ja se olis tosi epäkohtelija sille, niin se olis semmonen uran tuhoamismoment. Niin olis. Ja siis tässä nyt unohdetaan se, että me saadaan tää ihan kenellä tahansa, niin koska me ollaan oikeesti tosi tunnettuja. Eli Joe Biden on siis tulossa. Niin, Joe siis Biden on ihan joo. Joo, ei olla vaan niinku saatu aikataulun mätsää. Katsotaan nyt, kun se tosta lopettaa ton pressahomman, niin ehkä se ehtii paremmin. Juu, kyllä se tulee tänne näin sitten. Ja arvataan vaikka joku hinta. Tämä oli... Säädellä on varmasti tiedossa maitopurkin hinta. On. Nyt muuten oikeasti kysymys katsojille. Kuka olisi semmoinen, vaikkapa julkista tai kuka tahansa, kuka olisi semmoinen, mikä teidän mielestä olisi hyvä tähän nollakontsaan? Me ollaan tätä kyllä aikaisemminkin kysytty, mutta nyt jos niin kuin vaikka Suomesta juttu. Painaisitko nappia, jos sinulle läheisimmän ihmisen unelma toteutuisi, mutta sinulta murtuisi jokin luu heti painaessasi nappia? Ai. Tämä on, nyt on aika niin kuin 50-50 itsellä. Se varmaan riippuu luusta, että kuinka helposti se paranee. Koska sitten jos saisi itse päättää sen luun. Helpoin olisi varmaan joku kädessä niin, oleva. Joku käsi, tai... Joo, varmaan käsi. Koska sit... Mutta sitten joku lonkka voisi olla aika vehkeästä. Niin, tai joku selkäranka. Voisiko se olla sitten silleen, että mä makaisin valmiiksi jossain superpehmeellä. Ja sitten se vaan sattuu silloin, kun se napsahtaa poikki. Ja sitten mulla on siinä medikaali heti, valmiina. Heti morfiinit suoneen. Niin kyllä mä varmaan painaisin. Juu. Siis tiedätkö, se minun läheisimmän... Ihmisen unelma on tietenkin se, että minä olisin terve. Aivan. Okei, niin. Porsaan reikä on taas porsaan löydetty. Porsaan reikä on löydetty. Ville huijaa välittömästi. Taas huijataan universumia. Voi jumala. Huijasin universumia. Ei, mutta sillä, kato, kyllä aika moni oli painanut. Mutta se just, se ihan, että se olisi joku pitsi sormenluutos. Tässä kuitenkin näissä sormissa, ehkä varpaissa, näissähän on aika paljon luita. Siinä on aika hyvä chanssi, että se on joku tommonen ei nyt niin paha. Painaisitko nappia, jos saisit vuoden päästä itsellesi ilmaisen palvelijan, mutta et saisi poistua nykyisestä olinpaikastasi kertaakaan ennen sitä? Ai vitsi, kyllä mä nyt himassa voisin olla vuoden. Se ei olisi mikään ongelma. Mutta toimistolla? No en mä nyt toimistolla sitä nappia sit painas. Niin. Kyllä mä veisin sen sit semmoseen kivaan paikkaan. Nyt Ville, sä oot vuoden täällä. Se nappi on siinä sun edessä nyt. Painatko? Mä, ihan vaan sillä, että me ollaan tässä. Mä en painais. Kyllä himassa voisi olla. Se olisi kuitenkin aika iso semmonen... arjen pelastaja, että olisi joku tämmöinen hovimestari, joka sitten siivoisi paikat. Tekisi ruokaa, tai tekisi kaiken. Niin, se saat auttaa sua sun työssäkin ehkä mahdollisesti. Se olisi ihan näppärää. Vuosi on todella pitkä aika olla jumissa paikassa, missä ei välttämättä haluaisi olla vuotta. Esimerkiksi tässä tapauksessa tämä Ville koskettaa nyt tätä. Ah, no joo, en mä tähän toimistolla todellakaan niin. Vuotta viettäisi. Kyllä se kotonakin tulisi varmaan hulluksi. Juu, en mä kyllä. Että sit se jos, niin juu, ei. Nyt. Sä voit joutuisit sanoa ihan kaikkeen ei. Niin olisi se kyllä.
ihan kaikki, sanotaan, että käy niin ikävästi, että joku lähisukulainen vaikka menee. Sä et voi mennä hautajaisiin, joku menee naimisiin, saa lapsen. No, en mä täällä toimistolla en painaisi, mutta kotona saattaisin jopa painaa. Mites katsojat? Katsojat on varmasti olleet aika monessa eri paikassa, kun ovat tätä kyselyä täyttäneet. Koulussa. Suurin osa ei painaisi. Olen jossain koulussa tai töissä. Ai ai. Todennäköisesti. Mut joo, toi on aikamoinen. Vuosi on paha. On se jo aika pitkä. Painaisitko nappia, jos satunnainen rikos poistuisi maailmasta, mutta joutuisit itse tekemään kyseisen rikoksen vielä viimeisen kerran? Oho, hetkonen. Ai ai, on tää on vähän kyllä. Tästä on aihepodissa muistaakseni joskus puhuttu. Ollaan puhuttu joo, tavallaan, kun niitä rikoksiakin on monenlaisia. Niin. On ryöstö. Ryöstö ehkä menisi. Sen mä niin, ehkä vielä pystyisin niin. Joltain avuttomalta mummolta tuolta vetämään sen käsilaukun. Mutta sä joudut vankilaan. Ai, aivan. Totta kai sun tuomitaan. Ei tää nyt ole mikään sellainen, että lol, no mä nyt ryöstän ton mummon soronoo. Nyt on pelastettu maailma. Mut sit jos olisi joku, mikä voisi olla semmonen vähän niinku mitätön rikos? Niinku, tai sille, missä joku veronkierto. Sille, että sä joudut maksaa siitä sakkoja vaan, eikä mennä vankilaan. Mut sit tavallaan toivoisin, että se olisi se murha, jotta kukaan ei enää murhaisi ketään. Niin. Mä varmaan voisin tehdä sen. Jos on jotain ihan kamalaa, niin sit kun tuomari kysyy, että miksi teit näin, niin mä kertoisin tän jutun. Mä sanoisin tuomarille, että hei, mark my words, tätä asiaa ei tule enää koskaan tapahtuu ja kiitä minua vielä. Lock me up. Sitten tehtäisiin Netflix-dokkari. Ai jaa, mä en kyllä painaisi, että en mä haluaisi tehdä mitään ihan hirveitä. Se on kamalaa, mutta sen jälkeen se olisi palvelus. Katsojat Villen kanssa samoilla linjoilla. Näköjään. Rikosnimikelista on aika pitkä. Et mikä niin sieltä on. Sitten siunautuisi, niin se voi olla vaikka se veronkierto. Niin. Mutta sehän olisi aivan käsittämättömän iso tupla B sitten valtiolle. Niin olisi. Ehkä meidän verotkin laskisi sitten, kun kukaan enää kierrä. Niin. Painaisitko nappia, jos saisit vuodeksi vapaan pääsyn kaikkialle, mutta kulkiessasi mistä tahansa ovesta paitasi tarttuisi ovenkahvaan? Niin pääsy kaikkialle. Tarkoittaako tämä nyt vaikkapa museoita tai... Vapaan pääsyn kaikkialle. Niin kuin ihan mistä vaan ovesta pääsee. Niin, jos sä kuvittelet niin kuin vaikka, että mihin sä nyt tällä hetkellä et voi mennä, niin sä voisit mennä sinne. Tai jos johonkin paikkaan on pääsymaksu, sä voisit mennä sinne ilmaiseksi. Aika paljon on ovia kyllä. No, maailmassa on silleen, kun, jos mä olisin niin kuin nyt tänään tullut tänne toimistolle vaikka, niin mä olisin juuttunut jo ulko-ovi. Meidän eteisessäkin on kaksi ovea. Sitten tää studio-ovi, se aika nopeasti alkaa vähän ärsyttää. Miksi mä painaisin? Mä en jotenkin nyt yhtään osaa kuvitella ainakaan tällä hetkellä niitä. Sitä paikkaa, että mikä olisi niin semmoinen hieno juttu, mihin pääsisin ilmaiseksi. Niin, tai tavallaan se, että sä pääset johonkin niinku valkoiseen taloon. Mutta onko se sitten vörtti? Mm. Sielläkin koko ajan kompuroitiin sovissa. Niin salaisen palveluagentit kyllä vie sut hyviäkin. Kun sä siellä kompraat. Toisaalta mä oon niin... Niin se tapahtuu mulla. Mulla tää on nyt muutenkin ihan normi mun elämää silleen, että koko aika johonkin törmätään tai jotain muita winkar momentsia. On kyllä kömpelö kundi. Oh. En mä painaisi. Ei tullut yhtään niinku päällimmäisenä mieleenkään mitään, mikä olisi... En niinku... mä halua mihinkään. Niin, just näin. Suurin osa painaisi. Oho. Mitä te ajattelette, kun te kuulette tämän kysymyksen? Mihin te niinku ajattelette? Niin, mikä oli se juttu, mikä tuli mieleen sille ekana? Että jes, pakko päästä, jes, mahtavaa. Kommentoi alas. Kiinnostais nyt tietää syyt tälle. Pitäis olla ilman paitaa. Siinäpä oli kaikki isot kysymykset. Tässä oli tosi hyviä kysymyksiä ja tosi mielenkiintoista oli nähdä myöskin, mitä te olitte vastannut tonne. Kuvauksesta löytyy semmoinen lomake, johon voitte käydä ehdottomassa lisää tämmöisiä painaisitko nappia jos. Antakaa molemmat vaihtoehdot. Hyvä juttu ja sitten mitä se aiheuttaa, semmoinen vähän negatiivisempi juttu. Ainakin jonkun mielestä negatiivinen juttu. Jep. Täällä oli paljon sellaisia, mitkä ei itselle tuntunut edes kovin niin negatiiviselta, jep, jonka takia oli sitten helppo perustella sitä omaa painallusta. Mutta nyt kaikki painaa tilaa-nappia molempien kanavalla ja nähdään ensi kerralla. Se on moro. Moro.